yksittäinen kuva voi kertoa sen, mitä se voi kertoa. Mutta sitten jos siihen on tarkoitus tuoda jonkinlaista lineaarista tai no mulla usein luuppaavaakin tarinaa, niin se animaatio mahdollistaa sellaisen, mitä se ei se yksittäinen kuva pysty tekemään. Et se on selvä. Hei, olen Vappu Rossi, kuvataiteilija ja tämän vuoden TAF-trailerin tekijä. Olen myös TAF-taiteilijana vuonna 2025. Hiilihän on semmoinen perustekniikka, että se on ollut periaatteessa ensimmäisiä asioita, joita olemme niin kuin ihmislajina käyttäneet piirtämiseen. Että tietysti se on semmoinen arkainen, sitten se on aika monipuolinen. Hiilellä voi tehdä kerroksittain, sitä voi pyyhkiä, sitä voi sutata, sitä voi skarppiuttaa. Siinä on valtavasti erilaisia niin kuin, mahdollisuuksia. No tietysti animaatiotekniikassa hiili on silleen kätevä, että kun se elämänpuuteos, mulla on jotain muitakin vastaavia, mitkä on tehty sillä lailla, että piirretään vähän, otetaan kuva, piirretään vähän, otetaan kuva. Eli perinteistä stop motionia periaatteessa, mutta silleen, että se koko ajan se sama kuva kehittyy. Mä luulen, että tämä kiinnostus ajan kulkua ja metamorfooseja ja ylipäätään sellaisen niin kuin hitaiden ilmiöiden pohtimista kohtaan, se liittyy sellaiseen periaatteessa semmoiseen eksistentialistiseen kauhuun, mikä iloisuudestani huolimatta ikään kuin sydämessäni jyllää. Että se varmaan liittyy sellaiseen pohdiskelevuuteen, mikä on niin kuin taustalla koko ajan. Ja mä huomaan, että vaikka luulen itse, että vaihdan lajia, mulla on erilaisia tekniikoita, mä teen valokaappeja ja maalaan ja piirrän jättiläismäiseen kokoon ja piirrän ihan perinteistäkin piirustusta, niin sitten mä huomaan jossain vaiheessa, että se itse asiassa käsittelee aina sitä samaa, sellaista niin kuin läsnäolon ja olemassaolon, ruumiillisuuden, katoavaisuuden, hetkellisyyden, semmoista teemaa niin kuin koko ajan vähän väijyy taustalla. Ja sitten toisaalta myös kasvun teema, tavallaan niin kuin puut ja puiden kasvu, oksien, lehtiruotien ja meidän oman ruumiin, vaikkapa verisuonten, hermoverkoston niin kuin kasvun logiikka on melko samanlainen, ällistyttävän samanlainen itse asiassa sekä niin kuin pienessä että suuressa mittakaavassa. Niin mä luulen, että se kaikki kietoutuu sellaiseen. Se monialaisuus on niin kuin monella tavalla hedelmällistä. Eli se ihan niin kuin, että elämä ei pääse olemaan tylsää, ei joudu tekemään vaan samaa asiaa joka vuosi, kun tulee uusi projekti, jossa tulee täysin uudet maailmat tavallaan. Niiden niin kuin toisten alojen ammattilaisten kautta avautuu niin uskomattomia taidokkuuden muotoja ylipäätään niin kuin eteeni, että koen, että olen syvästi etuoikeutettu, jos mut päästetään vaikka tanssiteosta harjoituksiin piirtämään. Että se luovuus tavallaan pulppua minuun heistä, noista taitavista tekijöistä. Sitten toivon tietenkin, että se olisi vastavuorosta, että itsekin sitten omalla työskentelylläni voin vastaavalla tavalla ehkä tuottaa heille iloa. Että semmoinen ihan niin kuin tavallaan luovuuden ruokkimisen ja työn mielekkyyden asia siinä on. Mulla on ollut mahdollista tehdä myös niin, että sen ajatuksen mukaan valitsen tekniikan. Että tavallaan että on ollut mahdollista työskennellä aika monella eri tekniikalla, niin jos on joku tietty asia, joka mielestäni välittyisi parhaiten tekniikalla X, niin sitten mä toteutan sen sillä. Ja no, jos on niin tavallaan semmoisia visuaalisia kiihokkeita, joita heti mainitsen, niin varjot on sellainen, että siis tää on ihan vitsi mun Siipan kanssa ja mun kavereiden kanssa, kun mä jään johonkin kuvaamaan varjoja siis aina. Että ne on jotenkin musta niin kuin aina kiinnostavia ja mä oon tehnyt kaksi semmoista animaatiota, eli tälle Generatio-spontanealle on edeltäjä, missä samalla lailla niin kuin varjot lähtevät liikenteeseen ja tekemään jotain sellaista, mitä ne eivät oikeasti tekisi. Ja nehän siis molemmat pohjaa valokuvattuun materiaalin, eli ne on kuvattu ihan siis live-tilanteessa valokuvina ja sitten myöhemmin käsitelty ja piirretty päälle. Sitten mä kuvaan aika paljon tästäkin, mä koko ajan katselen tässä noita puita. Ja aika paljon tulee kuvattua puita, varsinkin silloin kun niissä on lehtiä. Eli joko synkkyys, eksistentialismi, kauhu, orgaaninen kasvu tai varjot.
Sen lisäksi, että mä saan tehdä niin kuin taiteilija-ammatissani töitä eri alojen taiteilijoiden kanssa, niin sitten tuolla yliopistolla mulla on yhtäkkiä semmoinen monialainen instituutio, että jos mä haluan tehdä yhteistyötä jonkun vaikka myyttitutkijan tai biologin tai lääketieteellisen tiedekunnan anatomian yliopiston lehtorin kanssa teen paljon töitä yhdessä, niin tavallaan että on yhtäkkiä sellainen, että mikä ikinä ajatus tulee, minkä voisi siihen piirtämiseen yhdistää tai jollain tavalla on relevanttia piirtämisen kannalta tai ylipäätään niin kuin kuvallisen ajattelun kannalta, niin yhtäkkiä siihen löytyy siitä samasta instituutiosta joku huippuasiantuntija. Niin onhan se nyt niin kuin aikamoinen niin kuin tanskalainen voileipäpöytä meikäläiselle. Mä itse ajattelen ehkä, että se, että ymmärtääkö katsoja sen teoksen juuri samalla lailla kuin mitä mä oon itse tarkoittanut, niin on ehkä vähemmän tärkeää. Että jos tulee, tai on aika niin kuin riemastunut, jos tulee hyvin voimakkaita tulkintoja, jotka saattaa olla tosi innostuneita tulkintoja, jotka ovat täysin erilaisia kuin mitä mä itse niin kuin olin ajatellut, niin sehän on jotenkin, ajattelen, että sehän on toimivan taideteoksen merkki. Ja ajattelen, ja usein siis kannustankin, jos on joku taiteilijatapaaminen vaikkapa, niin sanon, että ei silloin niin kuin oikeasti, että jos sä ajattelit tämän eri tavalla, niin se on ok. Se ei ole niin kuin väärin. Juuri mun työssä tämä on, koska ne on aika semmoisia mielen sisäiseen maailmaan tai johonkin tunteen tai kokemuksen välittämiseen pyrkiviä, niin se, että jos se kokemus ei ole just se, vaan se siilautuu sen katsojan oman kokemusmaailman läpi, niin on enemmän kuin ok. Lempijäätelöhän on varmastikin joku italialainen sitruunasorbettityyppinen. Valkosipuli ilman muuta. Mä oon aina halunnut tulla käymään Taffissa. Mä en ole koskaan käynyt aikaisemmin Taffissa. Nyt on älyttömän mukavaa, kun ilmeisestikin pääsen käymään Taffissa. Olen itse asiassa varautunut siihen, että voisin olla siellä useamman päivän. Eli merkitys on kyllä se, että odotan innolla. Nähdään Taffissa.